Moikka ja tervetuloa pitkästä aikaa Helkan keittiöön. Otetaan sellaisella asialla, kun tuossa erään videon kommenteissa joku oli kirjoittanut, että ostakaa nyt jo uusi paistinpannu. Voi meinaan tämä pannu silloin käytössä, kun tämähän on tällaista keikkuvaa sorttia. Tämä on ihan loistava pannu lettujen paistoon. Sen takia tämä meillä vielä on. Mutta onhan meillä toki ostettu sitten parempi tilalle, eli on tällainen oikein kunnollinen. Ja sitten löytyy vielä tollainen pikkunen. Että kyllä tässä taloudessa hyviä paistinpannujakin on, mutta tästä en rasittu luopua sen takia, koska tällä saa huomattavasti parempia lettuja verrattuna tähän. Tietysti tällä saisi lähes yhtä hyviä, mutta kun tällä saa vaan tällaisia pieniä. Mutta se siitä. Varsinaisesti tänään olisi nyt sitten tarkoitus tehdä elämäni ensimmäistä kertaa pataattia. Elikkä näin kauan, tiedättekö, meni ennen kuin meikäläinen ekan kerran syö pataattia. Tai olisi tarkoitus syödä. Eli en ole aikaisemmin ostanut koskaan pataattia. Enkä ainakaan tietääkseni ole myöskään syönyt mitään pataattisapuskaa aikaisemmin. Jos nyt muistan oikein. Ja ajattelin aloittaa ihan tällaisella tosi yksinkertaisella sapuskalla, eli uunipataatti. Eli tämä laitetaan vaan tuosta pituussuunnassa kahtia ja sitten kääritään folioon ja laitetaan uuniin. Että ei sen monimutkaisempaa. Tulee nyt sitten testattu, että minkä makuista pataatti on. Ei meinaan ole minkäänlaista hajua pataatista, että miltä se mahtaa maistua. 2,59 € oli kilohinta ja tämä pataatti painaa sellaisen 720 grammaa. Mä nyt just tässä. Sitten vielä punnittin, mulla ei enää ollut meinaa sitä lappua, sitä hintalappua. Elikkä tänään on uunipataattia. Sitten on myös elämäni ensimmäisen kerran ostanut palsternakkaa. Palsternakkakin oli jotain 2,60 € tai jotain siinä alle 3 € kuitenkin. Tästä on jo pätkän ottanut ja syönyt sillä lailla, että tuohon paistinpannulla kypsentänyt. Tuli tosi hyvää. Mutta tämän loppupätkän ajattelin nyt kokeilla tuolla uunissa sitten. Ja näiden kaveriksi menee sitten porkkana myös sinne uuniin. Tuosta pitää ottaa toi kantavaa pois. Se on silleen ihan varmasti hyvä. Tätähän voi raakanakkiin syödä samaten kuin porkkanaa. Ja ainakin mitä tuossa paistinpannulla tein, niin tuli tosi hyvää. Otetaan toi porkkanakin tuosta. Sitten noin. Tosiaan nyt tässä tarvitsisi sitten tämä pataatti saada kahteen osaan. Pitäisikö tätä vähän pestää? Ihan silkasta mielenkiinnosta on tämä pataatin ostanut. Kun mua vähän siis sillä lailla
yhtenä syynä, miksi en ostanut, niin näitähän ei vissiin kotimaisena ottaen olla myynnissä. Tämäkin on Jenkeistä tuotu. Niin tuota, se nyt vähän siinä, mutta tuota, ei anneta sen nyt sitten kuitenkaan häiritä. Että kokeillaan nyt. Tosiaan kun mä sitten sen saisin tosta halkastua. Jaha. Se onkin sitten vähän lujempaa tekoa. Se ei ihan niin vaan kuulkaa meikkiä. Toisa. Hyvä olla vasara. Että sen saisi tuon veitsen pamputettua sieltä läpi. Mutta jos se siitä nyt suostuis menemään. Toisat puolet jo melkein jo läpitte asti. Niin, kyllähän se siitä. Kyllähän siitä suostui menemään sitten. Jep. Elikkä tuon näköistä se on sitten sisältä näköjään. Ei siinä kauhean paksua kuorta ole, mutta aika tiukkaa tavaraa se tuntuu olevan, kun ei se nyt ihan siihen mennyt, kun voi, tai toi veitsi sulaa voi. Joo, tosta alumiinipolioo sitten ja mikäköhän on sitten sopiva. Keskeltä mennä. Tässä tapauksessa teen tätä vain itselleni nyt. Isännällä oli tänään uunijuustoa sapuskana, eli kun se äpylää poiki, niin se sai siitä sitä ternimaitoa. Säästetään toi toinen puolikas toiseen kertaan. Sitten vielä, mä taidan laittaa noin nyt sitten ihan samaan. Eiköhän ne mene siellä ihan sulassa sovussa. Porkkanan sukulainenhan toi Pasternakka on käsittääkseni. Ja tosiaan siinä pannulla kun paistoin, niin se oli tosi hyvää ja siitä sainkin idean, että pitäisikö ensi kesänä kokeilla tuota Pasternakkaa viljellä.
jos vaan siemeniä löytyy, niin täytyy yrittää. Pataatin viljelystä sen verran tuolta netistä, kun nopeasti katsoin, niin ymmärsin sillä lailla, että on aika haastava. Ja siinä niin kuin neuvottiin silleen, että tämä niin kuin idätettäisiin ekana, samalla niin kuin peruna käsittääkseni. Sitten siitä voi ottaa niin kuin palasia ja sitten ne tuikataan maahan. En tiedä ymmärsinkö oikein, mutta tällainen mielikuva mulle jäi. Ja vaatii lämpöiset olosuhteet ja tosi pitkän kasvukauden. Pitäisi saada jo hyvissä ajoin maahan ja sitten pitkälle sinne syksyyn. Saapi nyt ainakin vissiin toistaiseksi jäädä tää pataatin kokeilla. Tai mistä sit tietää, vaikka sit innostuisikin. Mutta ainakin näin, mitä luin, että minkälaista se pataatin viljely on, niin en kauheasti siinä vaan innostunut. Mutta tota palsternakkaa kyllä, sitä olisi tarkoitus kokeilla. Jep, mutta tässähän nää nyt sitten olisi. Mulla on uuni 225 astetta ja sinne ajattelin nää nyt sitten seuraavaksi heittää. Ja enpä tiedä kauan tässä menee tämän pataatin kanssa, että tää on kypsä, mutta mä kerron sitten teille, että kauan mun tartti pitää sitä. Sitten noitten lisäksi niin mulla on tässä punasipuli. Näin on niitä viime kesäisiä, mitä mä kasvattiin. Ja tämän sitten ihan tuossa pannulla pikkasen kypsennän. Ja tää tulee sitten noitten kanssa kaveriksi. Katsotaan sitten ne muut höysteet, että mitä siihen lautaselle päätyy. Mut palataan videoon, kun tuolla uunissa alkaa olemaan valmista. Joo. Nyt voitais ottaa tunti menny ja tosi hyvät pataatin tuoksut tuntuu tulevan. Siinä tuota lautasella on se pannulla kastettu punasipuli. Siinä oli tuota oliiviöljyä käytetty sitten myös. Oli vähän iso sipuli, että siitä olisi kyllä osa joutanut vaikka laittaa sitten yöksi sukkaa ja sukkajalkaan. Sitten tuossa on tuollaista salaattia, romane, varpion puutarhan. On siellä sitten tavallistakin salaattia ja arkiraijuusto. Sellainen 60 grammaa suurin piirtein. Mut nyt sitten pitäisi nämä paistokset täältä kaivaa esiin. Kyllähän ne on tietysti vähän lämpöisiä varmaankin. Poltaanko mä itteni tässä? Kylläpäs nyt osasin sen paketon. Mikä
taidetaan kuulkaas tehdä nyt näin. Sinne. Sitten mites tämä pataatti sanoo? Tehdään lautaselle tila. Ai ai. Ai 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 ai. On kuulkaa nyt niin herkullisen näköinen annos, että voi pojat. Maistuu makealta. Onpa hyvää, kuulkaa. Oh. On kuin karkkia hemmetti. Tosi makea. Taitaakin olla tälleen helppo syödä toi kuori jää tähän ja tämän sisuksen saa tästä. Joo. Enpä olisi arvannut, että tää näin hyvää on. Voi Venäjää. Voi vitsi, miksi mä en oo aikaisemmin hei ostanut? Voi ei! Maistetaas tota palsternakkaa sitten. Siinäkin on ihana tuoksu. Hyvää vaihtelua porkkanalle. Siis tietysti porkkanakin on tosi huippuhyvää tälleen uunissa tehtynä, mutta toi palsternakka tarjoaa kyllä todella hyvän vaihtoehdon. Sipuleihin en ollut mitään suolaa laittanut, että ne on ihan vaan siinä oliiviöljyssä paistettu. Mut voi hitsin pimpula. Jollette he ei ole koskaan pataattia vielä uunissa tehnyt, niin voin kyllä suositella. On tosi hyvää.
aivan huippua. Mutta minä jään nyt herkuttelemaan tämän annoksen kanssa ja voin, jos tekin haluatte herkutella, niin ehdottomasti kansii pataatin laittaa uuniin. Täytyy katsoa joku toinenkin pataattiresepti sitten, että mihinkä tätä voisi käyttää, mutta näin tämä ainakin on todella todella hyvä. Tällaisissa kokkailuissa oltiin nyt tällä kertaa täällä Helkan keittiössä. Hyvin yksinkertaista, mutta vaikuttaa olevan todella hyvää. Ei muuta kuin naatiskelemaan. Moikka!